Joo, otettu vasta se pikainen iltapätkä. Iltapätkä ennen kuin viikonloppu. Töistä on työt on. Täällä on ne työt loppunut jo aikoja sitten, mutta kello on jo. Mitäs kello on? Jota tuntia kello on? Kello on noin paljon. Mutta se voi olla siellä, kun työt katsotaan, niin voi olla ihan mitä vaan. Eikö se niin mennyt? Perhoja tuossa. Minähän olen värkännyt perhoja. Pieniä perhoja. Itse rakennut perhoja. Tuossa on yksi tuohon. Katsotaan seuraavan kerran, kun käy vähän. Elikkä ensi viikon maanantaina. Eikö vai ensi viikon? No vittu, monesko päivä se nyt on, en minä muista. Mutta messujen jälkeen kuitenkin niin. Toukokuun, eli se on 8. päivä mun eskoselku. Sitten Merikarville mennään, niin kauppiaspäivä, niin siinä on yksi, minkä on rakennellut tuolla. En tiedä, sitten vaikka tällä mitään. Mutta koetettu. Saisi vaatisiko markkinoida mulla perholaisten lohia, kirjolohia ja jopa meritaiminta. Mulla sitten pomo rakentaa, kanssa mulla on muutama mukka perhoja, niin sieltä löytyy kansa sillä, että 40 vuoden kokemus. Niinhän se on tälläkin miehellä. Harri. Lundelini Harri. Harri on hyvä kalaopas, että sieltä löytyy kansa kokemusta. Ensi talvena voitais sitten tämmöisellä ajella. Snow Dog. Pitähän potatodokilla olla snowdogki. Snowdog. Se on reki. Se on nelitahti. Voit ajaa kesät talvet, kulkee lumella jäällä, pellolla, suolla ja metsässä. Helppo kuljettaa. Mahtuu maasturin farmarilta pakettia tuon peräkontti. Semmosta voi jää sitten koodella. Tuossahan on muuten sitten niin yksi kasa tuommoinen setti. Näkyykö se tuossa valossa? Mittäkö meidän tiellä kautta? Näkyykö tällä mitta? Digisetti. Eli se on apu kaarsia. Veritas 2.0 on tuo vapaa. Kela on apun Revo SX 20. Tuommoistakin voi ihan sitten testata jikihommia. Mulla on varmaan tuossa, en tiedä viikonlopun aikaa, mutta viimeistään maanantaina sitten tullut video tuossa, että siinä on uutta tuotetta tullut liikkeelle. Kaikkea uutta tuota systeemiä taas. Se on digisettiä, mitä on. Ne on ollut suosittuja just ne, missä on tehty lajitelmia. Ja sitten jos tullaan sielläkin jollain mieleen, jotta lajitelmia niin semmosia, minkälaisia haluaa myyntiä. Että yrittäen tekemään semmosia asiakkaille. Siinä tulee esimerkiksi semmonenkin, että just niinku sepruska jikipäällä, että siinä on valaamista tehty kaksi haarakoukulla vietty jikki ja siinä on sepruskapiä. Sepuraska valaamina ja se sepuraska antaa just sille niveelle, eli se on paljon elosampi sitten se jiki. Ja semmonenkin setti tullut, missä on hyvät värit ja sepuraskat ja kaikki mukana, että ne on just ollut ne suosittuja semmoset valaamissetit, missä on kaikki tehty valaamis, että kaikki ei halua ruveta näpertämään, että semmosia just tehdään paljon, mikä myypi. Ja vaikka se nyt joltain kuulostakin jotenkin korvittain, hei, että kukaan nyt semmosia asioita, että nehän voi itse tehdä, mutta ei se näin oo. Tää ihminen on sähän semmonen, että tuolla se huomaa, kun tuossakin kalastuksessa, kun asiakaspalvelut, jos sen ihminen, että vähän on semmonen, että se haluaa sitä palvelua ja se maksaa sitä palvelusta. Ja kun valaamista tehdään, valaamista settiä, valaamista, niin semmoista se ihminen maksaa. Ja näin nikkästi. Ja sitähän sitä tehdään, mikä myypi. Näin yksinkertaista se on. Ja
Kyllähän sillä monenlaista on, niin kuin YouTubessa on, niin kommentoi jo, että sitä ja tätä ja tuota, niin kyllä minä sen niin ymmärrän, että totta kai jokainen haluaa olla mielessään, niin ryhtyä niin kuin kaappias, mutta vielä kun itse päivät on ja näkee, mitä ihmiset ostaa, niin luonnollisesti sitähän sitä tehdään, tai että minä nyt semmoista myyä, mikä ei niin kuin kaapas menisi, että tuota. Mutta aina voi toiveta esittää, että mitä haluaa se, niin kuin nähdään myynnissä sun muuta, niin semmoisiakin kuunnellaan. Mutta ei tässä mitään, ruvetaan viikonlopun viettoon ja palataan asiaan. Hei hei!